Tänään kysymme asiantuntijalta vedestä. Meillä on täällä tänään asiantuntijana professori Björn Klöve. Tervetuloa. Kiitos. Sitten ensimmäinen kysymys. Miten ilmastonmuutos vaikuttaa vesiresursseihin? No, ilmastonmuutos vaikuttaa suoraan hydrologiseen kiertoon sillä tavalla, että ilmaston lämpeneminen ikään kuin lisää energiaa, mitä meillä on käyttävissä tässä hydrosfäärissä. Ja mitä enemmän energiaa meillä on, sitä nopeammin hydrologinen kierto toimii. Ja tämä näkyy sillä tavalla eri puolilla maapalloa vähän eri tavalla. Pohjoisilla alueilla, kun lämpötila kohoaa, niin vesimäärät sadanta kasvaa. Tämä on se meidän ennuste. Toisaalta myös lämpötilan kohoaminen vaikuttaa vesiolomuotoihin sillä tavalla, että lumen määrä luultavasti pienenee. Mutta koska hydrologinen kierto myös toimii nopeammin, riippuen vähän siitä, miten ilmastomassat ja ilmasto muuttuu, niin myös sää äärivöityy sillä tavalla, että salanat kasvavat ja toisaalta voivat pienentyä ajoittain. Eli tämä vaihtelu tulee muuttumaan. Mutta keskimäärin vettä tulee tänne pohjoiseen vähän enemmän. Se tavallaan hidas lämpeneminen, mikä näkyy näissä pitkän aikasarjan trendeissä, niin kyllä johtaa siihen hydrologisen kierron nopeutumiseen. Se on ihan tämmöistä perusfysiikkaa. Eli kun pannaan vähän kattilaan lisää tehoa, niin siellä tapahtuu enemmän nopeampaa haiduntaa ja nopeampaa tiivistymistä. Sitten tämä enemmän suurempi energiamassa, mikä meillä on, energia, mikä on käytettävissä, niin johtaa tuulien voimistumiseen ja merkittävä osa sademäärästä tulee myöskin tuulien mukana. Ja meillä täällä Suomessa on niin kuin keskeistä nämä läntiset ilmavirtaukset, mitä tulee Atlantilta, mutta myös kenties mitä tulee sitten pohjoisilta arktisilta alueilta. Eli se on yksi kysymys myöskin, että mitä tapahtuu niille arktisille ilmamassoille, kun jäätä siellä vähemmän ja haidunta kasvaa ja kenties sadalta sitten sieltä tulee myös enemmän vettä. Loppuuko Suomesta vesi? Lyhyt vastaus tähän on, että ei loppu. Mutta jos mennään vähän tarkempaan analyysiin, niin veden määrä, mitä käytettävissä, aina riippuu siitä, paljonko meillä on ikään kuin hydrologinen kierto tai luonto niin kuin antaa lähtökohtaisesti ja paljonko me käytetään. Ja alueellisesti voi olla niin, että me käytetään vettä enemmän kuin mitä sitä muodostuu, jolloin tavallaan vedestä tulee niin kuin pulaa. Ja näin voi joissakin paikoin olla Suomessakin. Ja sitten on myöskin niin, että ajallisesti me tarvitaan enemmän vettä tiettyinä vuoden aikoina, esimerkiksi kesällä kasteluun. Sadanta Suomessa vaihtelee aika paljon ja hetkellisesti voi olla liian vähän vettä tai liian paljon vettä. Osaatko ennustaa, mitkä ne olisi ne alueet Suomessa, missä voisi olla ongelmia? No, jos ajattelee veden käyttömuotoja, niin ajoittain voi koitua ongelmia maataloudelle ja sitten tietyille yhdyskunnille, joilla on tämmöisiä pieniä pohjavesilähteitä. Koska tuossa yhdyskuntien vedenhankinnassa, niin jos rahaa on käyttävissä paljon, niin me voidaan turvautua isoihin vesilähteisiin, jotka sijaitsevat ehkä kaukana yhdyskunnista. Mutta pienellä yhdyskunnilla on harvoin tämmöisiä resursseja, jolloin se tavallaan se paine kohdistuu siihen olemassa olevaan resurssiin. Ja siinä voi olla ajoittain sitten pulaa vedestä. Onko sulla mielessä mitään paikkakuntia nimetä vaikka, jotka voisi jo varautua tähän, että voi tulla pulaa? No yleensä niin kuin rannikkoalueet voi olla semmoisia, että Turku, siellä on. Pori. No Turku on niin iso, että sillä on varaa ottaa vettä Kokemäenjoesta ja muodostaa sitä vettä. Puhutaan pienemmistä paikkakunnista. Sitten. Miten Oulun yliopisto voi auttaa vesikriisin ratkaisemisessa? Meillä on Oulussa uusi lippulaiva, Diva Digital Waters, ja siinä tavoitteena on nimenomaan kehittää erilaisia menetelmiä, joilla näitä vesivaroja voidaan paremmin hallita. Me pyritään edistämään hydrologista mallinnusta, jotta vesivaroja voidaan käyttää tehokkaammin ja paremmin ja tasapainoisemmin. Ja siinä keskeisenä konseptina on tämmöisen digitaalisten kaksosten kehittäminen, jossa yhdistyy erilaiset havainnointitekniikat, laskentatekniikat sekä vesitekniikat ja hydrologian perusta, mutta myöskin ICT-puolen osaamista. Ja tämä sitten erilaisiin sovellutuksiin, joita voidaan käyttää sitten
erilaisissa ympäristöissä. Esimerkiksi ilmastoon, vesimäärien, valuma-alueiden tutkimiseen ja vesivarojen hallinnointiin. Sitten. Voiko vesibisneksestä tulla seuraava öljybisnes? No, mä en ehkä näin vertaisi näitä, mutta jollain lailla on kyse luonnonvarasta. Vesi ja öljy on jollain lailla tämmöinen kriittinen ja tärkeä luonnonvara ollut. Ja minun mielestä vesi on ehkä tärkeämpi kuin öljy, koska vesihän ei ole mitenkään korvattavissa muulla resurssilla. Ja on ennustettu, että sillä on aivan valtava tämmöinen vientipotentiaali ja bisnespotentiaali. Eli tarkoitetaanko siis viennille, että viedään vaikka Suomesta myyä vettä jonnekin Saharaan tai muille kuiville alueille vai mitä se? Ei niinkään, että vietäisiin vettä muualle, vaan viedään tietotaitoa ja teknistä osaamista laaja-alaisesti vesivarojen hallinnasta sekä niin kuin luonnontieteen että ihmistieteen näkökulmasta. Olisiko tässä niin kuin Suomelle niin kuin menestyksen paikka? Joo, mä uskon, että on, koska Suomella on varsin hyvä maine tämmöisenä maana, jossa moni asia hoidetaan varsin hyvin. Tämä on demokraattinen maa, tasa-arvoinen maa ja jollain lailla vesivarojen hallinta kytkeytyy tämmöiseen tasapuoliseen kestävän kehitykseen. No niin, hyvä Suomi. Mikä sinua huolettaa eniten tässä vesikriisissä, mistä paljon puhutaan? No, vesikriisissä on monta elementtiä. Tietenkin yksi huolettaa se, että kun vettä käytetään monin paikkoon liikaa tai se veden laatu on liian heikkoa, niin se vaikuttaa meidän biodiversiteettiin, eli lajikatoon. Se on yksi asia, mikä on niin kuin vakava, koska se, että sitten voidaan peruuttamattomia tapahtumaketjuja, mitä siitä sitten seuraa, jota me ei kaikki tunneta kovin hyvin vielä. No sitten vesikriisiin liittyy tietenkin tämmöiset eettiset kysymykset ruoan tuotannosta, kulutuksesta, kestävästä kasvusta, jotka on hankala ratkaista, koska ne joudutaan monesti puuttumaan ihmisten valintoihin ja se on lähtökohtaisesti semmoinen vaikea asia, johon ei ehkä näe kovin selvää ratkaisua vielä. Yksi hyvin vaikea ongelma on myöskin tämä riittävä juomaveden saanti. Ehkä semmoinen tahtotila globaalisti on edelleen liian heikko siihen, että ratkaistaisiin niin kuin riittävä turvallinen juomavesi kaikille ja etenkin lapsille. Miten yksilö voi auttaa tätä meidän kuivuvaa planeettaa? Onko sulla nyt heittää tähän vinkkivitoset, että mitä me voimme tehdä? Yleisesti mitä esiintyy tämmöisen vesivarojen käyttöön ja veden liikakulutukseen, mitä tapahtuu yleensä vähän kuivimmilla alueilla kuin mitä Suomi on, niin yleensä totta kai se kytkeytyy ruoantuotantoon. Väestön kasvuhan on jollain lailla edelleen jatkuu tietyissä maissa, niin kuin Afrikassa. Ja mitä enemmän meillä on ihmisiä, niin sitä enemmän vettä tarvitaan. Ja joskus ajatellaan niin, että siirrytään kasvisruokavalioon tai tällä tavalla voidaan vaikuttaa sitten vesivaroihin sillä tavalla, että vettä käytettäisiin vähemmän. Mutta mä näkisin sen kuitenkin, että se on monimutkaisempi kysymys. Mutta yksilö kuitenkin on myös vastuussa tässä, tai yksilö ja yhteiskunnat, mä sanoisin, ja poliittiset päätöksentekijät. Jokaisen vastuu on mun mielestä tavallaan yrittää ymmärtää, mistä tavallaan vesikriisistä on kyse, taikka sitten ilmastonmuutoksesta on kyse, tai ruoantuotannosta on kyse. Tai ainakin minusta on tärkeää, että ne, jotka haluaa sitä tietoa, saavat sitä tietoa ja saavat sitten tehdä niitä päätöksiä. Erittäin hyvä. Kiitoksia, professori Björn Klöve. Tämä oli mielenkiintoista. Kiitos sulle. Minä olen Juho Karelainen ja tämä on Asiantuntija vastaa.